on suoraan takana. 11 kilometriä ennen kuin käännösen. Olette vapaan lähtemään oikean kautta ja ottakaa vähän tiiviimmäksi, niin kumorellas. Mennäänkö silleen piiloffina? Piiloffi kuitti ykkönen irtoa oikealle nyt. Kappanaa, tai yks kappanaa ottaa tuota sun oikean syyn. Vähyy. Kaveakkonen siirtyy ei saa. Saanko mikit? Joku pikkutimantti. Mersut teho pois. Vedetään Mikeillä kaksi pikkutimanttia laskuun. Ykkönen irtautuu. Ei kun niin haluttiin timantti. Oikeelle. Miki ykkönen oikeelle 321 nyt. Mersut 07 teho. Ja kaksi jatkuu. Mä menen vasemmalle siirrylle. Mites sinne? Mersut 1000. Hei, Miki kaksi. Kulet kakkonen plus full motion. Aha. Mersut timantti on pitää. Joo, no, että voi jakaa tuohon ykköseen ja kakkoseen. On nyt ykkönen timanttiksi. Kulet kakkonen päättää oman muodon ja se parantaa. Kuka Miki kakkosista keuli sinne Miki ykkösmuutti? Kuutonen tai se ehties siinä. Mä luulin, että meillä on tuolla tuo vitonen tuolla menossa. Vähän anna sitten tilaa kaasussa. Joo. Se on Hornet ykkösessä timantti muuten. Hornet ryhmä. Älä vedä ihan nolla kaasulla. Mikä on? Ollaan viikkoisen vauhti. Ja Miki ykkönen timanttiin, close formation. On nyt kakkonen, pidetään näin 10 toista. Kaavon kluussi. Siellä paukkuu. Ilo tuli. Ja 500 metriä Mersulle. Hartu ykkönen, jatketaan vielä vähän aikaa tuonne. Miki 2, heading 0. Miki 1, 3. Korkkoa ei mennä juuta illelle. Et mennä, 0.7. Mä tuon 0.5 vasemmassa. Hartu yksi tehollisuus. Miki yksi flight, valmiina telineelle. Teline ulos, 3, 2, 1, nyt. Meillä puuttuu yksi Mikeistä. Tule. Ollaanko me kentän? Ei. Nyt ollaan kentän päällä. Mersut timantissa. Joo, se puuttuu ne vieläkin. Miki yksi, teline pipu. Nyt Miki 2, kun olette siinä muodossa, niin ottakaa ykkösestä Breezet 3, jos olette servicissä. Laittakaa servicin kuntoon Breezet 3. No niin, eli vasemmalta Mersut vasemmalle, kuka siinä on ekana käännyt nyt. Onne 2 nopeus 3. Sitten toinen Mersu vasemmalle. Vet ykkönen. Siitä ykkösenä ja kakkosena laskuun. Ykkönen kääntyy. Siivekepolveriin. Miki. 0.5. Älä lyksy vielä. Mikä vauhti? Mä yritän tulla muodostamaan tota 1.1. Mersut, mikä teillä on etalasu? Kakkosmikit. Mersut vähän. Ensimmäinen Mersut. Laskus saa minuutin. Ei pysty. Tsekkaasti. Mikeillä pari minuuttia laskuu. Ykkösellä. Mähän hävitin tässä kaikki. Ja Mikit, vahvistakaa ykkösestä, oliko kolmosella, niin että jarrupaineita ei ole. Vähän äkkiä. Jep. Tehän siinä tapauksessa silleen, että kun päästään siihen kiitotiehen kiinni, sä oot vasemmalla puolella ensin. Kyllä. Miki niin. Kakkoset tähän väliin, niin tämä meni pyörii oikein. Totta kai. Otetaanko uusi hajoitus tähän? Tämä meni vähän. Otetaan Miki ykköset niin, että nelonen tulee loppuosalla siihen oikeaan siinämme. Ja otetaan tiukkun maassa jarruvarjon ja hätäjarrun. Ei, kyllä tältä se menee ihan. Onks tuota AV? Älä pistä tuossa. Miki 11, otko? Miki 1, nelonen loppuosalla oikealle siivelle. Kuka tässä ykkösen vieressä? Istumisen jälkeen jarruvarjo okay. Ja hätäjarru, niin virtoa puolesta. Käänny, niin odotan vaikka 10 sekuntia käännyt. Selvä. Me muut otetaan tavallisella jarrulla. Jarrutus. 1-3 kierretä. Check, Miki ykkönen tulossa finaalissa. 2-1 finaalissa. Laippa täysin ulos. Nyt. On 2. Siis Mersuja laskeutui vielä, ettei oo koko kentällä. Jaha. Eta Mersu kakkosilla. Miki kakkoset tehovähennys ja laskekorkuttaja. Onko Mersuilla näkyvissä Miki ykkösen peltos nyt finaalissa? Miki continue approach. Noin. Mikä muoto kakkososastolle? Ivan.
Millä nopeudella tää Mersu tulee alas? Miki ykkösen nelonen, siinä kautta oikea siinä. Kota sitä siinä kenttä päälle, sitten katoo siihen. 220 lähestyy menee. Miki continue approach. 180. Check, Miki 1. Se voi olla muodostelman laskeutuna siellä. Nyt ne Mersu pois eestä. Siis toi äsken kuulosti vähän niin, koska on ollut 4 päivän merisäät kerralla. Mersu pois eestä. Ota vapaa yrsiä pois eestä. Enkä oikealle ja vasemmalle. Clear to land, Zero Niner. Nyt to land. Kuka siinä on vielä paamalla? Korppi! Perkele, älä mene sinne päin! Toisen suuntaan, toisen suuntaan! Mitä minne? Miki kakkoset pidetään nopeus 500, mennään kentän yli. Oikein. Pulingalottan haura. Johonkin round. Mitä vittua, Korppi? Oikein kierroksen kakkos. Eikö se ole ensin parempi? Sai. Oikein. Elikkä vitonen, kutonen ja sestä. Kävelee sieltä pois. Ja Mik 2 oikas se leveliin ja tehon lisäys 500. Siis tulla patalle, kun siinä ollaan vielä rullaamassa. Joo, kyllä tullaan. Se näkee tulti. Säätänä. Mä koitin sanoa, että oikealle tai vasemmalle kumpi on lähempänä pois kiitoti, jolla menin se ohi. Siinä oli aika paljon puhetta. Jääpaloissa meillä on 3 metriä sekunnissa. Orne, kaksi, tiputetaan 3000 ja pidetään, pidetään nopeus. Näkyvyys tuhankin laskee.